yksi virheellinen käsitys manifestoinnista on, että se on pelkästään semmoista passiivista visualisointia ja rukoilua ja meditointia, että me vaan odotetaan, kuinka ne asiat, mitä me toivotaan, niin tipahtelee postiluukusta ilman, että meillä täytyisi tehdä yhtään mitään. Ja se on se syy, minkä takia manifestointi ei sitten useimmiten toimi, koska siitä puuttuu se käytännön toiminta. Visualisointi, rukous ja muut nämä henkiset elementit, niin ne on äärimmäisen tärkeitä. Pelkkä toiminta, mekaaninen toiminta yksistään ei riitä saavuttamaan samankaltaisia tuloksia kuin se yhdistettynä tähän henkeen ja energiaan, mutta tästä syystä se balanssi onkin luomisessa tärkeää. Mä oon aikaisemmilla videoilla puhunut siitä, kuinka luomiseen tarvitaan aina maskuliini ja feminiini. Ja luominen on yhtä kuin manifestointia. Ja miten sinä voit hyödyntää näitä maskuliini-feminiini-energioita, niin miettimällä sitä, että se itse se hengen elementti, niin se on se feminiini elementti ja sitten taas tämä toiminnallinen puoli on se maskuliininen elementti. Ja kun nämä yhdistetään, niin siitä syntyy se luomus aivan samalla tavalla kuin maskuliini ja feminiini voivat luoda yhdessä uuden ihmisen, niin me voidaan manifestoida hyödyntämällä näitä vastakkaisia polariteetteja, vastavoimia. Ja sitä voidaan havainnollistaa vaikkapa niin, että kun ajatellaan sitä, mitä me halutaan manifestoida, niin se on se toive, me halutaan kutsua, magnetisoida. Feminiininen manifestointi on nimittäin sitä, että me vedetään puoleemme magneetin lailla asioita, niin me voidaan vetää puoleemme näitä toiveita pelkästään sillä meidän omalla energialla, mutta sitten tämä maskuliininen puoli on se, että me otetaan niitä pieniä toiminnan askelia myöskin sitä toivettamme kohti, eli se on sitten se manifestaatio siinä risteyskohdassa, kun me otetaan niitä toiminnan askelia kohti meidän toiveita, unelmia, niin ne toiveet ottaa niitä askelia myöskin meitä kohti ja se onnistunut lopputulema on tosiaan siellä puolivälissä niin sanotusti, jos käytetään vaikka tämmöistä vertausta. Minä olen käynyt tosi paljon läpi näitä manifestoinnin periaatteita meidän sydämen alkemistien viikko-zoomeissa, jos sinä haluat oppia luomaan suoraan sydämestä ja varsinkin jos sinä haluat, että se maskuliininen elementti, minkä kautta sinä manifestoit esimerkiksi vaurautta omaan elämääsi, niin olisi se sun työ esimerkiksi ja sua kiinnostaa henkinen työskentely, valotyö, niin silloin tämä on just sulle tarkoitettu tämä sydämen alkemistien ryhmä. Jos liityt vuosijäseneksi, niin vuosijäsenyydellä sinä saat valotyöllä vaurauteen verkkokurssin vielä tuohon kaupan päälle, joka sisältää kaikki avaimet, mitä sinä tarvitset menestyksekkään liiketoiminnan luomiseksi, miten voit tehdä valotyöstä itsellesi ammatin ja sinä saat bonusmateriaaleja, esimerkiksi vaurausaktivaation sielunkumppaniasiakkaan manifestointirituaali, mitä mä itse käytän, ja ohjelma- ja työkalusuosituksia digiyrittäjille. Tällaiset liiketoimintaa tukevat valmennuksethan maksaa yleisesti tuhansia euroja. Tiedätte, jotka olette katsonut tämmöisiä webinaareja esimerkiksi, missä tarjotaan digibisnekseen tukea, niin nehän maksaa tuhansia euroja, mutta nyt sulla ei tarvitse tuhansia euroja maksaa, vaan sä pääset hyvin edullisesti mukaan joko tuolla vuosijäsenyydellä, jolloin sinä saat kaikki bonukset sekä zoomit
12 kuukauden ajaksi tai sitten kuukausijäsenyydellä pelkästään nuo viikkozoomit, jotka sinänsä on jo erittäin arvokkaita, sillä sä voit saada siinä ihan henkilökohtaista ohjausta, mentorointia, tukemaan sitä omaa liiketoimintaa, mutta myöskin henkistä prosessia, sillä minä ohjaan aina käyttämään näitä molempia energioita tasapainossa, sekä maskuliinia että feminiiniä, koska silloin syntyy parhaat mahdolliset tulokset, että ei mekaanisesti pelkästään toimita ilman sitä henkeä. Sen takia käyn myös henkisen työskentelyn periaatteita hyvin kattavasti läpi Sydämen alkemisteissa ja teen energiapäivityksiä ja keskustellaan energioista tosi paljon. Tehdään aktivaatioita ja meditaatioita ja parannusjuttuja ja kaikenlaista, mutta myöskin maskuliinisena elementtinä ihan selkeitä strategioita, mitkä tutkitusti toimii sitten liiketoiminnan kehittämisessä, sillä monihenkisen polun kulkija tekee sen virheen työelämässä, että luottaa liikaa vaan siihen henkeen ja energiaan ja enkeleihin ja toivoo ja rukoilee, että niitä asiakkaita tulisi, mutta ei sitten kouluttaudu riittävästi tämän markkinoinnin osalta esimerkiksi, ja voi myöskin olla kaikenlaisia kompastuskiviä, esimerkiksi tekninen osaaminen, tai sitten voi pelätä yritystoimintaan liittyvää byrokratiaa, niin Sydämen alkemisteissa saat neuvoja myöskin näihin asioihin, jotka siellä sitä blokkia mahdollisesti tekee, kuin myös siihen mentaalipuoleen, sillä monia valotyöntekijöitä yhdistää semmoinen näkyväksi tulemisen pelko, niin kutsutut noita haavat, vainot, traumat ja tällaiset, jotka voivat estää niitä lahjojen viemistä käytäntöön, ja saatat pelätä tuomitsemista ja myöskin olla kiinni niissä omissa rajoittavissa uskomuksissa, sillä jos me ei saada samanhenkistä tukea riittävästi, jos se ulkomaailma vaan torppaa jatkuvasti meitä, että ei tuo ole mahdollista, niin me aletaan elämään sitten ulkoapäin ohjatusti ja aletaan tekemään niitä asioita, mitä meidän vanhemmat kenties meille ehdottaa, tai kumppani tai yhteiskunta, tai mitä me järjellä ajatellaan olevan mahdollista. Mutta jos meillä on yhteisö samanhenkisiä ihmisiä ympärillä, jotka tsemppaa ja tukee ja uskoo meihin, niin me aletaan itsekin uskomaan sitten itseemme, sillä pelkästään se, että on lahjakas, ei riitä, kun ne lahjat ei tule näkyviin ilman sitä uskoa itseensä. Ja ainakin itse on tarvinnut niitä ihmisiä, jotka uskoo minuun voidakseni uskoa itse itseeni silloin, kun se usko ja luottamus horjuu. Ja silloin, kun usko ja luottamus horjuu, eletään siellä toisten odotuksissa ja pelkoenergiassa niin sanotusti, niin silloin eletään siellä niin kuin ekotietoisuudessa myöskin, ja Sydämen alkemisteissa me palataan uudestaan sinne sydänyhteyteen, mikä on luottamuksen tilassa elämistä, ja tämä luottamuksen tilassa eläminen sitten taas mahdollistaa hyvin uskomattomia ja ihmeellisiä asioita meidän elämässä avaten tietä kohti unelmille, joten suosittelen ehdottomasti, että liityt mukaan Sydämen alkemisteihin. Valitse jäsenyysvaihtoehdoista se, joka sua eniten kutsuu, joko tuo vuosijäsenyys kertamaksulla tai sitten kuukausijäsenyys kuukausimaksulla. Katso tuosta alalaatikosta, mitä kaikkea sä saat, kun liityt mukaan Sydämen alkemisteihin. Ja jos sinä haluat vielä asiaa kuulostella, niin mulla on myös tommonen ilmainen kurssi Sydämestä vaurauteen, kuinka löydän elämän tehtäväni ja muutan sen kannattavaksi liiketoiminnaksi, tilattavissa tuosta
alalaatikosta täysin ilmaiseksi. Hei hei!